suurlähetystön toimesta esimerkiksi kerroin Ranskan työelämän uudistuksista, jolle aineistolle aivan konkreettisesti on lukijoita Suomessa. Ei sitä kukaan muukaan juuri kerro. Hetkinen, eiköhän tässä tiedotusvälineelläkin ole osansa? No, en minä tiedä montako kertaa työelämän uudistuksista esimerkiksi on kerrottu tiedotusvälineissä. Se ei ole kovin myyvää aineistoa, eikä aina päivänkohtaista. Siinä tuli vähän tiedotusvälineillekin kritiikkiä. Mites muuten Ranskan ja Suomen suhteista, mitkä ovat ongelma-alueet? Talous varmasti on yksi näitä perinteisiä, että ei ole tarpeeksi kauppaa. Mä sanoisin, että on vaikea puhua ongelma-alueesta, sanotaan pikemminkin alueita, joilla voisi tehdä enemmän. Jos Ranska on maailman neljänneksi suurin talousmahti, on aivan selvää, että me tätä potentiaalia emme ole Suomessa kyenneet täysin hyödyntämään. Jos meillä olisi yhtä suuri osuus Ranskan markkinoista kuin meillä on Saksan markkinoista, niin meidän vientimme täytyisi 2 tai 2,5-kertaistua tänne. Toisaalta taloussuhteessa ei enää ole kysymys pelkästään viennistä ja tuonnista, vaan investoinneista. Ranskalaiset ovat itse onnistuneet varsin hyvin houkuttelemaan tuotannollisia investointeja Suomesta eri puolelle tätä maata. Ja se on tietysti suomalaisten yritysten oma intressi, muuten he eivät olisi lähteneet liikkeelle. Toisaalta Suomelle ja Suomen virallisille edustajille kuuluu nyt koittaa hankkia ranskalaisia investointeja ja tätä kautta edesauttaa työpaikkojen säilymistä Suomessa. Ja tässä me olemme lähteneet liikkeelle. Ei tietenkään kukaan investoi muuten kuin etunsa merkeissä, mutta me luulen, että meillä on erittäin, tai tiedän, että meillä on erittäin hyviä argumentteja myös tähän maahan päin, miksi uudessa taloudellis-poliittis, voisi sanoa maantieteellisessäkin tilanteessa kannattaa investoida Suomeen ja hoitaa sieltä käsin esimerkiksi Pohjoismaiden, Baltian, osittain Venäjänkin markkinoita. Onko näistä asioista keskusteltu muiden kuin viranomaisten kanssa, siis kaupallisten järjestöjen? On. Minun on aikaisempi tehtäväni toiminut tietysti läheiseen yhteyteen koko elinkeinoelämän kanssa Suomessa. Ja minun yhteistyökumppanini täällä Pariisissa on hyvin usein kaupallinen sihteeri. Tässä minun täytyy sanoa, että minä olen aivan samaa mieltä Jön Donnerin kanssa siitä, että tämän kaupallisen edistämisen ulkoasiainhallinnon pesäeron tekeminen takavuosina vaikuttaa kovin lyhytnäköiseltä. Toisaalta sitten käytännössä tämän hallinnollisen päätöksen kielteisiä vaikutuksia voidaan lievittää, kuten täällä Pariisissa tehdään sillä, että joka tapauksessa henkilötasolla ollaan läheisessä yhteistyössä. Nythän näköjään tuolla suomalais-ranskalaisessa kauppakamarissa on esitelmä, jossa puhut Baltiasta ja se on sitten politiikan alueelta tullut tehtävä. Se ei ole pelkkää politiikkaa. EU:lla on vanhastaan Välimeren politiikka, johon liittyy kauppapolitiikkaa, turvallisuuspolitiikkaa, taloudellista apua. Suomella ja muilla Pohjoismailla ja joillakin muilla Itämeren alueen mailla on oma Itämeren alueen politiikkansa, joka on edelleenkin suurelta määrin vielä suuresti vielä hahmottumassa. Itämeren ja Välimeren vertailua on usein Suomessa tehty. Näillä on määrättyjä yhtymäkohtia, vaikka ei ehkä aina juuri sellaisia kuin julkisuudessa vähän yksinkertaistaan on mainittu. No, tarkoitukseni on ranskalaiselle yleisölle kertoa, mitä nämä yhteiset kohdat, nämä yhteydet Itämeren ja Välimeren välillä ovat, ei vain poliittisessa mielessä, vaan taloudellisessa mielessä. Millä tavalla Suomi noteeraa sen, että oikeastaan meidän ulkorajamme on, ja kohta Schengenin sopimuksen myötä, vielä enemmän Välimerellä, ja millä tavalla me voimme sitten herkistää ranskalaisyleisöä huomaamaan ne mahdollisuudet, joita on Itämeren piirissä. Donner arvostelee ankarasti kulttuuriyhteyksien hoitoa.
Tämä alue varmasti Ranskassakin hyvin tärkeä, vai kuinka? Totta kai, ja sillä alalla on myös hyvin paljon tehtävää. Me olemme nyt viimeisen 2 kuukauden aikana laittaneet liikkeelle erilaisia suunnitelmia ja kokonaiskonseptiotakin. Ensimmäinen asia on se, että me täytyy ottaa huomioon Ranskassa, että päinvastoin kuin ehkä usein vielä Suomessa, niin kulttuuri ei ole täällä erillinen elämänalue, joka eroaa politiikasta tai taloudesta, vaan nämä kaikki 3 aluetta nivoutuvat hyvin läheisesti toisiinsa. Jokaisten kääntäen merkitsee myös sitä, että kulttuurialan viennillä, tapahtumilla, imagon luomisella voidaan edistää Suomen etuja politiikan ja talouden alalla, joka ei kulttuurin arvoa sinänsä millään tavalla tärvele. Meillä on hyvä esimerkki, jota meidän välttämättä tarvii seurata, mutta että Kanadan uusi kulttuuriinstituutti Ranskassa on suurelta osin elinkeinoelämän maksama. Suomella on oma kulttuuriinstituuttinsa täällä, jonka toiminta nähdäkseni on vireätä. Eri johtajilla saattaa olla vähän erilaisia painotuksia, joka sinänsä on tervetullutta ja tervettä. Tämä instrumentti on meidän käytettävissämme, mutta sen ohella varmasti tarvitaan paljon muutakin. Me otetaan yhden esimerkin tällaisesta eri elämänalueiden uudistavasta tai innovatiivisesta yhdistelemisestä, ja se on Suomenlinnan 250-vuotisjuhlavuosi. Olemme panneet täällä merkille, että Suomenlinnan maksoivat itse asiassa ranskalaiset, kun Ruotsi ei maksanut takaisin Ranskalle lainaa, jonka se oli ottanut Suomenlinnan rakentamiseksi. Jaa, miten tässä näin kävi? No, tässä kävi, ja ranskalaiset ehkä itse sitä tiedä, mutta meillä on erittäin hyödyllistä todeta ranskalaisille näin juhlavuoden edellä, että tervetuloa. Te olette maksaneet meille tämän aivan ainutlaatuisen Unescon tunnustaman kulttuurimuistomerkin. Tämän seikan esille tuominen tietysti tuo myös Suomea paremmin julkisuuteen. Meillä on siinä erilaisia suunnitelmia tekeillä. Suomenlinnan juhlavuoden aineistoa ollaan nyt osittain kääntämässä ranskaksi. Ehkä kiertävä näyttely tulee myös tänne. Ja kaikkeen tähän on tarkoitus, ja mun mielestä se on erittäin realistista, kytkeä palvelujen vientiä, eli ranskalaisten turistien saamista Suomeen, osittain tämän Suomenlinnan varjolla. Ja Suomenlinna on niin sanottu, todella ainutlaatuinen nähtävyys. Tässä maassa harrastetaan hyvin paljon historiaa. Jos vaikka 1 promille kansasta on kiinnostunut merihistoriasta, niin kuin voisi hyvin olettaa, ja jos heistä 10% jossain vaiheessa haluaisi tutustua Suomenlinnaan, niin se on jo 5000 ylimääräistä turistia. Varmaan korvan taakse. Toisaalta niin saattaa olla perusteltua, vaikka minulla ei nyt tällä hetkellä ole pitkää kokemusta, se kritiikki, mitä Donner esittää kulttuuriasioiden hallinnollisesta hoitamista Suomessa. Katsotaan nyt, millä tavalla asiat kehittyvät lähikuukausina ja lähivuosina, mutta uudella ajattelulla saattaa kyllä olla oma kysyntänsä, ja uudet organisatorisetkin ratkaisut voivat olla pohtimisen arvoisia. Entä omat kulttuuriharrastuksesi? Tässä Kimmo Pasasen nyt johtamassa Suomen instituutissa oli viime viikolla oli sekä jatsia että lead-laulantaa, ja Petteri Salomaa lopuksi esitti molempia, kun hän lauloi leadien jälkeen jazz-orkesterin säestyksellä. Mihinkä suuntaan minunkin mielenkiintoisi kohdistuu? Musiikin puolella molempiin. Minulla oli tilaisuus osallistua vähän aikaisemmin jazz-konserttiin, loppuun myytyyn 2 jazz-konserttiin instituutissa, joissa
jossa esiintyivät Suomen parhaat alan muusikot, mukaan lukien kulttuuriministeri Andersson. No sehän on kulttuurivientiä, jos mikä. Se on kulttuurivientiä ja aivan vakavasti se, että kulttuuriministeri on itse aktiivinen kulttuuriharjoittaja, monipuolinen ja tunnustettu. Se on aikamoinen imagoetu kulttuurisuhteessa tähän maahan. Suurlähettiläs Antti Hynnistä haastatteli Pariisissa Tuula Koskenniemi. Ja lopuksi Zaireen. 10 000 pakolaiset ovat lähteneet taas liikkeelle itäisessä Zairessa, kun kapinallisten joukot valtasivat Tingitingin pakolaisleirin. Kapinalliset valtasivat leirin, koska pakolaisten joukossa oli hallitusta tukevia hututaistelijoita. Kapinalliset pyrkivät kaatamaan sairastelevan yksinvaltias presidentti Mobutu Sese Sekon. Zairen tilanteesta kertoo Lauri Kaira. Zairen kapinalliset saavat vallanneensa jättimäisen Tingitingin pakolaisleirin ja strategisen Lubutun kaupungin sekä etenevän nyt kohti itäisen Zairen valtakeskusta Kisangania. Tingitingin leirillä on asustanut yli 150 000 Ruandan hutupakolaista. Koska pakolaisten joukossa on ollut myös Zairen hallitusta tukevia hututaistelijoita, kapinalliset ovat jo viikon verran uhanneet hyökätä leirille, ellei YK pysty estämään leirin käyttämistä vastapuolen tukikohtana. Myös YK on vahvistanut, että leirillä on ollut hallitusta tukevia taistelijoita. Valloituksista ei ole saatu vahvistuksia, koska kansainväliset avustusjärjestöt evakuoivat viikonvaihteessa miehistönsä niin Tingitingistä kuin 200 kilometrin päässä olevasta Kisangaanista. Evakuointipäätös tehtiin, kun avustusjärjestöt havaitsivat, että pakolaiset valmistautuvat jättämään leirin. Järjestöt kuitenkin jättivät Kisanganiin 500 tonnia elintarvikkeita pakolaisia varten. Zairen puolustusministeri Likulia Bolongo on syyttänyt vetäytyviä avustusjärjestöjä siitä, että ne lietsovat paniikkia siviiliväestön keskuuteen tekemällä turhanaikaisia vetäytymisratkaisuja. Presidentti Mobutu Sese Sekon kaatamista tavoittelevien kapinallisten tekemistä valloituksista kertovat monet afrikkalaiset tiedotusvälineet. Kapinallishallinnon oikeusministeri Senga Gongola kertoi asiasta Egyptian Gazette-lehdestä seuraavasti. Joukkomme ottivat Tingitingin ja Luputun lauantaina, ne jatkavat etenemistään kohti Kisangania. Kapinallisten johtaja Laurent Kabila kertoi BBC:lle, että hallituksen joukot eivät tehneet kovinkaan paljoa vastarintaa. Tämä on ainakin tähän asti pitänyt paikkansa kaikissa taisteluissa. Yksinvaltias presidentti Mobutu Sese Sekoa tukeva armeija kärsii miespulasta, huonosta moraalista ja kelvottomasta kurista. Amnesty Internationalin mukaan hallituksen armeija on syyllistynyt raiskauksiin ja ryöstelyyn ennen pakenemistaan, mikä kääntää Zairen väestöä entisestään kapinallisten puolelle. Hallituksen joukot saavat kuitenkin merkittävää tukea muutamalta sadalta ulkomaiselta palkkasoturilta, joita paikalla on värvetty muun muassa Serbiasta. Kapinalliset pitävät nyt hallussaan noin 1/5 Zairesta. Heille tuottaa kuitenkin ongelmia maan suuri koko. Vaikkei Mobutun armeija pystyisikään suojelemaan pääkaupunkia Kinshasaan, niin Mobutun aikana köyttyneen maan heikko tiesty ja 1000 kilometrin etäisyys suojelee pääkaupunkia varsin vahvasti. Suunnattoman Tingitingin pakolaisleirin valtaus merkitsee sitä, että 10,000–100,000 ruandalaispakolaiset ovat jälleen tien päällä. Pakolaiset ovat Ruandan hutuja, jotka pakenevat Zaireen odotettavissa olleita tutsien kostotoimia, kun tutsit kaatovat kansanmurhan tehneen hutujohdon. Zairen leireille siirtyy tuolloin niin naisia, lapsia ja vanhuksia, kuin myös kansanmurhan tehneitä hututaistelijoita perheineen. Koska Zairen kapinalliset ovat pitkälti tutseja, hututaistelijat tukevat Zairen johtoa. Samasta syystä Zairen johto syyttää, että tutsivaltaisen Ruandan ja Ugandan joukot tukevat kapinallisia. Etelä-Afrikan presidentti Nelson Mandela on yrittänyt välittää sisällissodasta. Hänen luonaan on vieraillut sekä kapinallisten johtaja Laurent Kabila että Mobutu edustava Honoré Banga. Zairen hallitus on kuitenkin kieltäytynyt suorista neuvotteluista kapinallisten kanssa niin kauan kuin Zairessa on ulkomaisia joukkoja, kuten hallitus väittää. Kapinalliset taas ovat tulleet valmiita neuvotteluihin, mutta koska heidän armeijansa on ollut taistelukentällä voittoisa, kapinalliset eivät taas suostu tulitaukoon. Ja toimittajana oli Lauri Kaira. Tässä oli tänään 10. lähetyksen ajankohtaiset asiat. Tänään iltapäivällä lähetyksessä katsomme muun muassa Suomen suurimman metsäyhtiön UPM-10 tilannetta. Voitto laski viime vuonna lähes puoleen, mutta tokihan sitä voittoa silti kertyi, yli 3,5 miljardia markkaa.
metsäteollisuuden tilasta lisää asiaa tänään iltapäivällä lähetyksessä. Ja niin ikään puhutaan elatusapurästeistä. Yksinhuoltajien ja yhteishuoltajien liitto on pitänyt tänään tiedotustilaisuuden, tai pitää itse asiassa aamupäivällä. Ja tavoitteena on elatusapuvelkojen palauttaminen viivästyskorollisiksi. Ja tästä asiasta siis kuulemme niin ikään tänään iltapäivällä lähetyksessä. Ja sitten on luvassa koko kevään kattava todellinen oikea sääennuste. Meteorologi tosin lienee varsin epävirallinen, mutta säästähän jokainen voi sanoa sen virallisen mielipiteen. Toisilla on enemmän tietoa kuin toisilla. Tällaisia aiheita tänään iltapäivällä lähetyksessä. Ja tässä kello lähestyy viittavailla 11. Me yhdistämme urheilutoimitukseen. Siellä Jukka Pelkonen kertoo tuoreimpia tietoja. Tässä lähetyksessä palaamme vielä kertaalleen Mika Myllylän puheille hetkeksi Haapajärvelle. Meillä on myöskin sitten tietoja siitä, kuinka venäläiset kampanjoivat erittäin voimakkaasti Pietarin puolesta vuoden 2004 olympiakaupungiksi. Tässähän on Suomella mielenkiintoinen asetelma sikäli, että tuossa sekä idässä että lännessä molemmilla puolilla kaksi kaupunkia kampanjoi todella vahvasti. Toinen on siis Tukholma. Mutta siitä hetken kuluttua Haapajärven kaupunki ja Mika Myllylä olivat siis tapetilla kovasti, tai Mika Myllylä Haapajärven kaupungissa tapetilla eilen, kun siellä kello 22 pidettiin sitten kovat juhlat, tuliaisjuhlat, ja siellä Haapajärvellä muuten sunnuntaina kaupungin kadut olivat todella hiljaiset. Kaikki olivat katsomassa 50 kilometrin hiihtoa, tietysti katsomassa ja kuuntelemassa, ja näinhän se oli varmasti monessa muussakin paikassa. Mika Myllylä on jututettu nyt, vaikka kuinka paljon mies varmasti alkaa väsyä tähän, mutta tämä on yksi tämän asian, sanoisinko nyt varjopuolia sitten, ehkä se nyt ei sitäkään ole. Mutta mitä Mika Myllylä haluaisi sanoa nuorille ihailijoilleen, joita varmasti riittää rajusti tässä maassa? No mä toivon, että tämä minun menestyminen ja onnistuminen tuo tullessaan lisää nuoria pikkukarpaasi hiihtäjiä ja ylipäätänsäkin toivon, että nuoret pysyis poissa niin kuin pahoista asioista ja olisi niin kuin liikuntaharrastuksen nouseminen tapahtuisi, että sitä mä toivoisin, että se olisi se tärkeä viesti, mitä mä yritän saada perille. Se on hyvä viesti se, ja tätä toivomme kaikki muut Mika Myllylän ohella. Tuomas Enbuske oli käynyt Mika Myllylää jututtamassa eilen illalla. Ja nyt jätetään maailmanmestari vähäksi aikaa rauhaa, siirrytään vähän toisenlaisiin asioihin. Pietarissa ollaan sitä mieltä, että Pietari on paikka, jossa vuonna 2004 pidetään kesäolympialaiset. Vuonna 2000 ne ovat siis Sydneyssä. Ja nyt venäläiset ovat aloittaneet erittäin voimakkaan kampanjoinnin tässä. Eilen matkusti suuri valtuuskunta Lausanneen Sveitsiin varapääministeri Viktor Iljushinin johdolla. Ja tämä delegaatio on siellä tekemässä sitten työtä sen edestä, että kun 7. päivä, eli kun nyt on 4. päivä, 7. päivä on siis perjantai, tehdään päätöksiä näistä vahvimmista ehdokkaista vuoden 2004 kaupungeiksi, niin Pietari varmasti haluaa olla siinä mukana. Tässä on nimittäin eilen myöskin sitten pääministeri Viktor Tšernomyrdin puuttunut asiaan. Hän on soittanut kansainvälisen olympiakomitean puheenjohtajalle Juan Antonio Samaranchille ja todennut, että Pietari on kaupunki, jossa nuo kilpailut, olympialaiset, kesäolympialaiset, täytyy järjestää vuonna 2004. Kuulemma näin oli ilmaistu. Tukholmalaiset ovat ja ruotsalaiset sitä mieltä, että Ruotsi on ilman muuta itsestään selvä vuoden 2004 olympialaisten järjestäjä. Se on mielenkiintoinen asetelma. Tässä ollaan välissä ja joka tapauksessa silloin, olipa nyt kummassa tahansa kaupungissa, niin kisat ovat lähellä. Yritämme saada tämän päivän aikana vielä meidän kansainvälisen olympiakomitean suomalaisten jäsenten mielipiteitä ja ajatuksia tästä aiheesta. Sami Uotila sijoittui 12.
eilen St. Moritzissa lasketussa kovatasoisessa supersuurpujottelun Eurooppa Cupin kilpailussa. Lähtönumeron 50 huomioon ottaen sijoitus oli erittäin hyvä. Se toi 21 tärkeätä FIS-pistettä. Tätä parempaa superg-sijoitusta on suomalaista pystynyt laskemaan ainoastaan lajin erikoismies, näin voitaneen kai sanoa, Janne Leskinen. Muut suomalaiset, Kalle Palander, Tommi Viiret, epäonnistuivat vaikealla St. Moritzin radalla. Loppuviikolla Huotila ja muita suomalaisia kilpailee Eurooppa Cupin finaalissa Ranskan Les Arcsissa. Janne Leskinen hän oli tuolla Kittefellissä laskemassa maailmankappia viime viikonvaihteessa, laski syöksyssä 27. Otti muutaman pisteen sieltä maailmankapin pisteitä erittäin vaikealla Kittefellin radalla. Ja sitten supergeessä hän oli 17, joten kohtuullisen hyvin meni siinä paranemaan päin. Scottsdalesta Arizonasta tulee tieto, että siellä on lyöty tennispalloa todella lujaa. Siellä on Australian Mark Philippoussis syöttänyt 222,4 kilometriä tunnissa, kun hän voitti saksalaisen vastustajansa. Tämä on yksi kovimmista mitatuista syöttöistä. Rusedskilla, englantilaisella, on vielä kovempi syöttö olemassa. Ja Ato Boldon, kaksinkertainen pronssimitalisti viime kesän olympialaisista 100 ja 200 metrin matkoilta, on sitä mieltä, että kun Michael Johnson ja Donovan Bailey kohtaavat 1. kesäkuuta Torontossa 150 metrin matkalla, jolloin ratkaistaan kuka on maailman nopein ihminen, niin Boldon on sitä mieltä, että se on Michael Johnson, jos ei kerran häntä itseään siihen hyväksytä mukaan. Tässä olivat urheilut tältä erää. Kello tulee 11 uutisten jälkeen. Sitten kotimaisia soittelee Telle Virtanen. Metsäjätti UPM-10 tulos heikkeni viime vuonna selvästi. Tulos ennen satunnaiseriä oli vajaat 3,6 miljardia markkaa, eli puolet toissa vuodesta. Yhtiön mukaan konsernin kannattavuutta heikensivät toimitusten supistuminen ja myyntihintojen lasku. Metalliteollisuuskonserni Rauman tulos puolestaan parani aavistuksen viime vuonna. Voitto ennen satunnaiseriä oli 680 miljoonaa markkaa, eli 8 miljoonaa markkaa edellisvuotta enemmän. Yksinhuoltajat vetoavat oikeusministeriin, jotta maksamattomille elatusavuille palautettaisiin viivästyskorko. Yksinhuoltajien ja yhteishuoltajien liiton tekemän kyselyn mukaan yli 60 kansanedustajaa kannattaa korkojen palauttamista. Viivästyskorko nopeuttaisi liiton mukaan maksukykyisten, mutta maksuhaluttomien elatusvelvollisten suorituksia. Elatusapurästejä on jo yli 2 miljardia markkaa. Todelliset maksukyvyttömät voivat hakea vapautusta elatustukivelalleen. Yhden vanhemman perheitä on Suomessa yli 110 000. Häirikkösoittajista on tullut ongelma Mannerheimin lastensuojeluliiton puhelinpäivystykselle. Yli puolet kaikista valtakunnan päivystyspisteiden saamista soitoista on häirikkösoittoja. Häirikkösoitot syrjäyttävät todellisten avuntarvitsijoiden puhelut ja heikentävät päivystäjien intoa auttaa hädänalaisia. Muita 10 vuotta toimineen puhelinpäivystyksen ongelmia ovat liiton Keski-Suomen piirissä työskentelevän nuorisosihteerin Mirja Lavonen-Niinistön mukaan talousongelmat ja pula vapaaehtoisista päivystäjistä. Albanian pääkaupungissa Tiranassa yön kerrotaan sujuneen rauhallisesti. Ilmapiiri on kuitenkin jännittynyt ja kaupungin ympärille on pystytetty tiesulkuja. Albanian julistetun poikkeustilan vuoksi tietoja saadaan niukasti. Albanian television mukaan maan johto on lähettänyt panssarivaunuja etelään tukahduttamaan mellakoita. Maan Lontoon suurlähettiläs myönsi brittiläisen televisioyhtiön haastattelussa, että ainakin 2 Albanian eteläosan kaupunkia on täysin nykyjohtoa vastustavien mielenosoittajien hallinnassa. Saksassa on alettu purkaa kiistelyn ydinjätejunan lastia. 6 suurta ydinjätesäiliötä siirretään rekkoihin, jotka vievät ne Gorlebenin välivarastoon. Juna saapui Etelä-Saksasta Gorlebenin lähelle viime yönä 10 tuntia myöhässä. Vastassa oli tuhansia ydinvoiman vastustajia, jotka junan tuloaikaan tyytyivät viheltämään ja buuaamaan kuljetukselle. Ennen saapumista poliisi oli pidättänyt useita mielenosoittajia.
kostea muuta. Olet valkoista kultaa, olet taivaani maassa, minut ehjäksi teet. Ja jos avoilla tuulee, olet purje mun laivaa, olet enkeli taivaan, sua saan rakastaa. Taas aurinko nousee, olet virtaa ja voimaa, sain maan jo sain taivaan, minut ehjäksi teet. Ja jos avoilla tuulee, olet purje mun laivaa. Enkeli taivaan, sua saan rakastaa. Päivä vaan ja kotimaisissa Telli Virtanen. Tuu,
Ja hän on Meri Laaksonen, kaksi vaeltajaa, joka siellä on Pekka Laaksosen sovitus Esa Niemisen. Mä tarinan kerran, sun kuulevan soisin. Ainokaisestain ei vois olla toisin. Oh, hei, löydy toista. Hän on se ainoa. Oh, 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 oh. Oh, hei, löydy toista. On tunne ainoin. Hän on se ainoa.